niin, täällä alkaa meidän työmaa olemaan sillä mallilla, että ovet on saatu paikalleen ja tosiaan kerronkin, että minä olen siis Hulluporosta Mika Latva ja kerron tästä nyt ensin vähän kokonaisuudesta. Eli me ollaan hotelli-ravintola-alan yritys levillä ja meillä on 17 ravintolaa, noin 8000 ravintola-asiakaspaikkaa ja hotellivuodepaikkoja joku noin 1200 kaiken kaikkiaan. Ja nyt paikka, missä me ollaan, on tämä Tonttulan elämyskeskus ja tämä paikkahan on historiallisesti semmoinen, missä on esimerkiksi vaimoni Päivikki Palosaari on syntynyt ja tämä on Könkään kylä alueena hyvin tämmöinen kulttuurihistoriallinen. Esimerkiksi tätä ei saksalaiset jo aikanaan polttanut ja tämä on jäänyt semmoiseksi niin kuin luonnonkauniiksi vanhaksi lappalaiseksi maalaiskyläksi. Sitten Hulluporo on rakentanut tänne tämmöisen Tonttulan elämyskylän, mikä on Elves Village kansainväliseltä nimikkeeltä, ja se sisältää tämmöisiä, meillä on majoitukseen lasipyramideja, meillä on hotelli Taivaanvalkeat, sitten meillä on elämyskylä on tässä niin kuin tämän tallin tuolla puolella, jossa on muun muassa tonttukoulua, tietäjän taloa, piparkakkutaloa ja alue on aika valtavan kokoinen, että on noin 100 hehtaaria kooltaan. No tarve tietysti tämmöiselle suurelle konehallille meillä on ollut pidemmän aikaa jo, koska meillä on itsellä kaikki lumityökoneet. Me tehdään maansiirtohommia, meillä on rakennusliike, meillä on kuorma-autoja, kaivinkoneita. Ovien hankintaprosessi oli sen mukainen, että me mietittiin nosto-ovien ja taitto-ovien väliä hyvin pitkästi. Kummassakin on tietynlaiset puolensa ja me kuitenkin haluttiin päätyä mahdollisimman vähän niveleen ratkaisuun, jossa lämpöarvo on varmasti paras, toimintavarmuus on paras, kelit on vaativia, ovien toiminta on pakolla oltava niin, että ne on luotettavia. Täällä muuten rakas vaimonikin tulee tuolta näköjään parasta aikaa, niin pitäisiköhän meidän häntäkin pikkusen haastatella. Eli Päivikki Palosaari saapuu alueelle nyt juuri sopivasti tässä. Justpa kävelin tähän pihalle ja katsoin näitä ovia, että todellakin komeat ovet ja hyvä väri. Ja sitten mikä minusta on tärkeää tänä maailman aikana, että ne on kotimaiset, niin se on semmoinen iso tärkeä asia tässä asiassa. Niin tänä kesänä meillä on isoja investointeja, että me on rakennettu ensin tuommoinen joulupukin talo ja myöskin joulupukille oma koti tuohon meidän Tonttulan pihapiiriin. Ja nyt sitten samalla tehty tämä halli tähän, että silloin kun meille tulee enempi toimintoja, niin aina tarvittaisiin enempi varastoakin. Ja nämä ovet ja tämä halli on meille erittäin tärkeä asia, koska ne ovat myöskin pakkasella toimivia ovia, että se on meille tärkeä asia.